Eli hei, mun nimi on Heikki Harju. Mä oon tehnyt viimeiset 10 vuotta ravintovalmennusta, fysiikkavalmennusta ja sitten noin viimeiset 4 vuotta vielä psyykkistä ja tämmöistä niin kuin henkistä valmennusta urheilijoiden kanssa, ihan tavallisten liikkujien kanssa ja ihan sanotaanko kenen tahansa kanssa, noin 10-vuotiaasta noin 65-vuotiaaseen ihmiseen. Ja nyt on päässyt työskentelemään yli 100 ihmisten kanssa ja huomaa, että kaikilla on vähän samantyylisiä haasteita. Osa porukasta ymmärsi, osa vielä miettii, että mitä tässä tapahtuu. Ihminen on kehittynyt. Ihminen on kehittynyt, ihminen on kehittynyt, ihminen on kehittynyt. Nämä kaverit tässä, niin ne tappoi mammutteja tämmöisellä puukepeillä. Pystyisikö tää kaveri tappamaan mammutteja puukepillä tai siis tuolla limsamukilla? Ei todellakaan. Se menee istumaan johonkin tietokoneen ääreen ja yrittää sillä saada itsellensä ruokaa tai jotain muuta vastaavaa. Mä käytän tätä kuvaa sen takia, että jossain kohtaa meillä on tapahtunut jotain, missä on tullut tietynlaisia ongelmia ja haasteita. Koska nämä kaverit oli ihmiskunnan fyysisesti parhaassa mahdollisessa fyysisessä kunnossa. Ne pystyi tekemään ihmeitä. Mikä ero on näillä kavereilla ja näillä kavereilla? Mä uskon, että se on nimenomaan se limsamuki, mikä on tullut siihen käteen. Limsamuki, energiajuomat, muut vastaavat, mitkä tuhoaa elimistön oman kyvyn tuottaa energiaa. Miksi se tuhoaa ne, niin mä kerron teille seuraavassa. Meillä on 5 syytä, minkä takia me syödään. Miksi me yleensäkin syödään? Ensimmäinen syy, minkä takia kuka tahansa syö. Ensimmäinen syy, miksi kuka tahansa syö, on se, että meillä on happivaje. Ja happivaje tarkoittaa sitä, että me ei olla liikutettu meidän kehoa riittävästi. Ja happivajetta ilmentää esimerkiksi tarve haukotella. Jäät kiinni. Hyvä. Keho pyytää happea elimistöön. Miten me saadaan lisää happea elimistöön? Käymällä kävelyllä, käymällä ulkoilemassa, käymällä harrastamassa jotain ulkona tai yleensä vaan liikuttamassa omaa elimistöä. Toinen syy, miksi me syödään, on nestevaje. Eli me ei juoda riittävästi vettä. Aikuisille sanotaan, että noin 2 litraa vettä pitäisi juoda päivässä. Eli silloin tällöin ottaa hörppy vettä. Mutta kehon painosta pystyy laskemaan, että kuinka paljon just sun pitäisi juoda vettä. Jos sä haluat optimoida sun kehoa tai sun vireystilaa tai sun aineenvaihduntaa jollain tavalla, niin vedenjuonti on yksi niistä kriittisimmistä. Ja miten sä voit varmistaa, että sulla on riittävästi vettä sun elimistössä, niin mä palaan kohta tähän laskukaavaan. Laskukaava on tämmönen 0,033 kertaa kehon paino. Saa riittävästi vettä. Mä palaan siihen. Äärettömän hyvä kysymys. Käydään siihen käsiksi. Kolmas syy. Mä sanon vielä tuosta nestevajeesta sen verran, että jos on nestevaje, vireystila laskee saman tien. Kun tulee janon tunne, niin elimistössä on jo nestevaje. Kun ei enää tule janon tunnetta. Eli vaan tämmöisiä vanhempia miehiä. Mä olin 2 vuotta sitten kouluttamassa ammattikuljettajia, rekkakuljettajia ja roskakuljettajia, näin päin pois. Niin siellä oli vanhempia miehiä, joilla oli vähintäänkin näin iso maha. Oletko nähnyt joskus? Mä saan vähän pilkata miehiä, koska mä oon mies. Poikia mä en pilkkaa, mutta miehiä mä saan pilkata. Miehet on ylipainoisempia kuin naiset. Ja miehistä yli 60% suomalaisista miehistä on ylipainoisia. Kuinka moni on käynyt uimahallissa lähiaikoina? Joo. Oletteko nähnyt suomalaisia miehiä siellä? Takaa näyttää täältä ja edestä näyttää täältä. Täältä. Mutta se maha näkyy vaan sitä edestä. Mistä se johtuu? Siellä on happivaje ja siellä on nestevaje. Elimistön aineenvaihdunta ei toimi. Ne ei syö riittävästi. Ne ei juo riittävästi. Niille ei tule enää jano.
Kolmas syy, miksi me syödään, on ravinnevaje. Kuinka monelle teistä tai jollekin teidän kaverille tai teidän vanhemmille niin olette huomannut, kun esimerkiksi jouluna syö mahan ihan täyteen, joku omista vanhemmista avaa vielä vetskarinkin ja napin tosta ja ai että kun maha on ihan täynnä. Kuinka moni tietää semmosen, on nähnyt joskus? Joo. Mutta tiedättekö, kun on syönyt itseänsä ihan ähkytäyteen? Tiedättekö, kun on syönyt itseänsä ihan ähkytäyteen niin, että ei enää niin pysty syömään enempää? Ja silti tekee mieli syödä vielä vähän jotain. Kenelle joskus käynyt näin? Tää on se, kun on syöty riittävästi kaloreita, eli proteiineja, rasvoja ja hiilihydraatteja. Kalaa, lihaa, niin päin pois, avokadoja, öljyjä, niin päin pois, hiilihydraatteja, leipää, pastaa, niin päin pois. Mutta ei ole saatu riittävästi ravinteita, vitamiineja, kivenäisaineita, hivenaineita, niin päin pois, niin elimistön solut vielä huutaa, että vielä tarvitsisi syödä vähän jotain. Käydään kiinni niihin kohta vähän tarkemmin. Neljäs syy, miksi me syödään, on sitten tämä aito nälkä. Eli meillä on energiavaje. Eli me tarvitaan täytettä tuonne meidän elimistöön. Viides syy, miksi me syödään, niin me pyritään vaihtamaan meidän tunnetilaa. Harmittaa esimerkiksi, että ulkona sataa vettä tai jotain muuta vastaavaa. Ja sitten yrittää syödä jäätelöä, että se vesisade loppuisi. Mitä on aineenvaihdunta? Aineenvaihdunta on sitä, että pistetään ruokaa täältä suusta sisään. Se ruoka palaa täällä vatsassa energiaksi ja ylimääräiset kuona-aineet tulee tuolta ulos. Jos meidän aineenvaihdunta ei toimi, meidän elimistö pyrkii varastoimaan kaiken rasvaksi. Meillä on 3 syytä, mikä tukkii meidän aineenvaihdunnan. Ensimmäinen syy on se, että me pistetään liikaa enemmän sisään täältä, kun tuolta mahtuu tulee ulos. Toinen syy on se, että me ei pistetä täältä tarpeeksi ruokaa sisään. Jos me ei pistetä ruokaa täältä sisään, niin ei ole mitään, mikä palaisi täällä energiaksi. Ja se tukkii se meidän aineenvaihdunta. Jolloin meidän elimistö ei enää pysty poistamaan ylimääräisiä kaloreita, ylimääräisiä kuona-aineita tuolta, vaan se varastoi ne rasvavarastoksi. Kolmas syy, mikä tukkii tämän aineenvaihdunnan, on ylikuivattava ruokavalio. Ja ylikuivattava ruokavalio tarkoittaa just sitä, mitä suomalaiset miehet harrastaa, jotta ne saa sen vatsan. Eli ne ei juo riittävästi, ne ei syö riittävästi salaattia, kasviksia ja marjoja, mitkä on nesterikkaita. Niin mikä on 4. kriittinen asia, jotta ihminen pysyy hengissä? Hyvä. Ei tullut oikeaa vastausta. Hyviä vastauksia, mutta oikea vastaus on, kun me pistetään elimistöön sisään ja soluun sisään happea, vettä ja ravinteita, niin täällä palaa energiaa ja siellä solun sisässä palaa energiaa, mutta sinne solun pohjalle jää kuona-aineita, koska kun puut pistetään takkaan palamaan ja ne palaa takassa ne puut, siinä tulee lämpöä, siinä tulee energiaa, mutta mitä jää sinne takan pohjalle? Hiiltä ja tuhkaa. Samalla lailla tapahtuu täällä meidän elimistössä. Happi, vesi ja ravinteet poltetaan energiaksi ja sitten sinne solujen pohjalle sinne jää hiiltä ja tuhkaa eli kuona-aineita. Ja tästä syystä 4. mitä solu ja ihminen tarvitsee pysyäkseen hengissä, on niinkin hölmöä kuin mahdollisuus poistaa omat jätteensä. Että jos me ei saada riittävästi vettä sinne meidän elimistöön, niin meidän elimistön viemärijärjestelmä kuivuu. Ja kun meidän elimistön viemärijärjestelmä kuivuu, niin ne meidän solujen mestariteokset rupeaa jäämään sinne elimistön viemäreihin jumiin. Ja silloin elimistö ottaa sen suunnitelman B:n käyttöön ja silloin se varastoi niitä rasvavarastoja, silloin se vireystila heikkenee, eli elimistö ei pysty tuottamaan enää energiaa ja uudelleen rakentaa elimistöä uudestaan. Miksi vettä oli kysymys? Miksei jotain muuta?
kuvitellaan tilanne, että mä juon aamulla heti vaikka jotain energiajuomaa, eliä tai bakteria tai jotain muuta vastaavaa. Ja sit mä juon jotain limpparia, jotain mehua, jotain muuta vastaavaa koko päivän, mutta ei juo vettä ollenkaan. 70% meidän elimistöstä on vettä optimitilanteessa. Ajatelkaa, jos 70% kohta kun mä tankkaan pelkästään noita limonadeja ja energiajuomia, niin mun elimistöstä on energiajuomaa. Eli täällä mun verenkierrossa ei menekään enää vettä, vaan se menee energiajuomaan. Kuinka moni on joskus huomannut, kun on limpparia tai jotain energiajuomaa tai jotain jäänyt johonkin pöydälle, siihen on tullut tosi tahmea kohta. Joo. Sitten kun miettii vaikka sitä energiajuomaa, vaikka ediä, niin kuinka moni tietää edin, miltä se tuoksuu? Joo. Ajatelkaa, jos te hikoilisitte koko ajan sitä edin tuoksua. Joku on silleen, että njom njom njom. On joo. Mutta se ei voi olla se pääasiallinen juoma. Miksi? Koska jos 70% meidän elimistöstä olisi ediä tai jotain Coca-Colaa tai jotain muuta vastaavaa, niin meidän verenkierto olisi tosi tahmea. Ja meidän punasolut ottaisi toisinsa kiinni, koska se on aika tahmeita se aine. Ja silloin happi ei pääse kiertämään meidän elimistössä. Ja jos happi ei pääse kiertämään meidän elimistössä kunnolla, niin se on 3-5 minuuttia, kun ihminen rupeaa nuutumaan ja rupeaa tulee haasteita. Eli vesi on se kaikista tärkein. Jos haluaa pitää vireystilansa aineenvaihduntansa liikenteessä, niin vesi on kaikista tärkein juttu. Toinen juttu on se, että pitää oman elimistönsä liikenteessä. Niin lounaalla palataan tänne pieneksi hetkeksi. Lounaalla varmistaa, että teillä on ravinteita siinä teidän lautasella. Eli ravinteet tulee salaatista, kasviksista, jos siellä on marjoja, jos siellä on hedelmiä. Jos niitä on tarjolla lounaalla, niin varmistakaa, että teillä on riittävästi salaattia, kasviksia ja marjoja siellä lounaalla. Eli tulitikkuja, jotka sytyttää sen teidän aineenvaihdunnan. Sen jälkeen valitkaa ne polttopuut oikein sinne teidän lautaselle. Miten ne voi valita oikein? Niin aina valita niin, että sieltä lautaselta löytyisi jotain proteiinilähdettä, niin kuin aina siellä on tarjolla. Eli lihaa, kalaa, maitotuotteita, niin päin pois. Jos siellä on kasvisruokaa, niin siellä on jotain kikherneitä, siellä on soijapapuja ja jotain muuta, mistä saa proteiinia. Valitkaa, että siellä on jotain hiilihydraattia. Eli siellä on riisiä, siellä on perunaa, siellä on pastaa. Nyt ette välttämättä pysty vaikuttamaan, että onko siellä nyt se vaalea pasta vai tumma pasta, mutta no, keittiön kanssa tehdään työtä sen eteen, että saadaan sinne, että on mahdollisimman ravinnerikkaat polttopuut olemassa. Ja sitten, että teillä on siellä rasvaa siinä teidän lautasella, siinä mitä te syötte. Miksi rasva on erittäin kriittinen, että sitä pitää olla siinä ruokavaliossa? Niin syy on siinä, että jos meidän elimistö ei saa riittävästi rasvaa, niin meidän elimistö rupeaa pitämään kiinni kaikista rasvoista. Eli meidän rasva-aineenvaihdunta hidastuu, jos me ei saada tarpeeksi rasvaa. Ja meidän aivot koostuu pääosittain rasvoista, jolloin meidän ajattelu hidastuu, jos me ei saada tarpeeksi rasvaa. Se on huono, jos syö liikaa rasvaa, mutta pitää muistaa, että on yhtä huono, jos syö liian vähän rasvaa. Eli rasvaa pitää syödä joka päivä, mutta mielellään niitä kylmäpuristettuja öljyjä, näin päin pois.
Voita kannattaa syödä, mutta voin kanssa pitää tehdä niin, että voita pitää olla ohuemmalti siinä leivällä kuin sitä leipää. Eli sitä pitää olla pikkusen siellä päällä vaan. Okei. Okay. Ja nyt tässä lounaalla, kaikki tietää lautasmallin. Eikö tiedäkin? Puolet salaattia, kasviksia, joo, hiilihydraatit, proteiinit, muut vastaavat. Niin hei tästä lautasmallista, niin mä annan vaan semmosen osviitan siihen, että lautasmallissa, kun siellä on olemassa tää leipälautanen ja isolautanen, niin hei miettikää semmoista ajatusta, tai salaattilautanen, miksi sitä käytetään jossain ravintoloissa, niin ajatelkaa hei silleen, että tää isolautanen olisi pääosittain täynnä niitä tulitikkuja, eli salaattia, kasviksia, hedelmiä, marjoja. Sitten tää pikkulautanen, nyt siitä lukee ihan liian pieni. Pistetään vähän isommiksi sentään. Niin tää pikkulautanen, niin tänne tuli se lämmin ruoka. Me tarvitaan niitä kaloreita, proteiineja, hiilihydraatteja, rasvoja. Me tarvitaan niitä riittävästi. Mutta me tarvitaan salaattia, kasviksia, hedelmiä, marjoja. Me tarvitaan niitä vielä paljon enemmän. Jolloin meidän elimistö pysyy kunnossa. Mutta nyt mä kertaisin tähän sen. 5-6 ateriaa päivässä. Salaattia, kasviksia, marjoja, se isolautanen täyteen ja pikkulautanen täyteen lämmintä ruokaa. 5-6 kertaa päivässä. Aterioiden välissä vettä. 0,033 kertaa oma kehon paino. Sillä tavalla kun rupeatte lisäämään sitä ruokavalion rakentamista sinne, niin teidän elimistö rupeaa tuottamaan energiaa semmoisella tavalla, mitä te ette osaa edes kokea. Nämä mun pikkuveljet oli yläasteella, kun niillä rupesi tulemaan pinnejä esimerkiksi. Niin me otettiin nämä ruokavalion-käytännöt, vedenjuontiin, salaattia ja kasviksia. Ja se oli noin kuukausi, ne kaikki pinnit oli pois. Eli se on, että oppii rakentamaan sitä. Ja saatte sen jossain määrin, se aina se opus tai joku järjestelmään teille, niin pääsette sieltä liikenteeseen. Ja nyt mä haluan kiittää, että olette olleet todella hyvin mukana. Ja kiitos teille tosi paljon.